No niin, olemme jälleen kerrostalon rappukäytävässä ja kuten viimeksi sanoin, tällaisessa rappukäytävässähän on erilaisia tarinoita hyvin paljon. Tässäkin rappukäytävässä on toistakymmentä ovea ja tarkoitukseni oli umpimäkkään mennä jollekin muulle ovelle, mutta tässä sitä taas ollaan Rape ja Ritun oven edessä, koska lukuisia soittoja ja kirjeitä on pakko. Ei se voinut olla. Niin, ja lukuisat kirjeet ja puhelinsoitot, jotka yleisöltä on tullut siitä, että nimenomaan halutaan nähdä tämän pariskunnan arkielämää lisää ja päästä syvemmin tutustumaan siihen, johtivat siihen, että en voinut valita umpimähkäisesti ovea, vaan olen jälleen menossa tänne Rapelle ja Ritulle sisään. Pyydän, että kamera seuraisi minua. Pääset siitä varmasti. Noin. Täällä tulemme tuttuun keittiöön. Aha, tilanne on nyt hieman vaihtunut näköjään. Yleensähän tässä talon herra on istunut ristisanatehtävää täytellen, mutta nyt onkin rouva yksin aamiaisella. Olisiko isäntä sitten jollain työreissulla tai millä, mutta tuntuu siltä nyt, että minä siirryn tästä taas vähinään niin pois ja annetaan tilanteen täällä. Ja tämän arkipäivän alkaa normaalisti. Hei hei, mennäänpäs tänne. Koit nyt alkaa Rape herään kuule. Rape! No herää nyt jumalvita, eikö sä hei taju, että sun junas lähtee kohta? Nouse nyt hyvä mies. Älä huura, mulla on pää kipeä. Joo. Mistähän se kuule mahtaa johtuu? No en helskuta vielä, en tiedä ollenkaan. Jaa, ettei herra niinku tiedä ollenkaan vai? No en tiedä, johan mä sanoin. No on se kyllä kumma, täytyy sanoa sellaisen yön jälkeen. Mahdaks sä Rape ollenkaan muistaa, mikä päivä eilen mahtoi olla? Tiistai, ei kun torstai. Mut mitä se tähän kuuluu? Joo, torstai. Mutta mahdaks sä muistaa ollenkaan mitään muuta? Eikös? No tiedätkö sä Rape, mä autan sua vähän. Meidän sattui eilen olemaan 5-vuotis hääpäivämme. No mitä helkkari se tähän mun päänsärkyy kuuluu? Kyllä se vaan tiedätkö sä kuuluu. Eikö sä Rape muista? Sä sanoit mulle eilen, että mitä sä tykkäät Ritu, jos juotas kato oikein samppakaljaa ja vietettäis kato oikein ihana ilta ja semmonen hurja yö niinku vanhaan malli. Ai joo, no ilmankos, nyt mä alan muistaa. Siitä se tää mun päänsärky varmaan johtuukin. Kato, mulle ei sovi se samppakalja ollenkaan, mä saan sitä hirveen jysärin. Kuule, oliks meillä muuten ihana ilta eilen? Jaa, meillä. Juu, kyllä meillä oli oikein ihana ilta. Meillä oli, tiiäksä, oikein rauhallista. Tiiäksä, mä sain niinku ekaa kertaa kattoo ihan rauhassa telkkari. Ehdin kattoo tällaisinkin melkein kokonaan, mutta sitten sä tulitkin jo roskia viemästä ja sitten meillä alkoi se hurja yö, jonka sä olit niinku luvannut mulle järjestää. Roskia viemästä? Tiiäksä, muista, Rape. Me oltiin ehditty ottaa yhdet lasilliset sitä sun jallupullosta, jonka sä toit. Alkosta, kun oli samppan ja tyystin päässyt loppuun, niin kuin sä kerroit. Mut sit sä yhtäkkiä huomasit, että sun täytyy lähteä viemään roskia, kato, ettei ala haisee. Tiedätkö sä, ettei mene niin kuin juhlatunnelma pilalle, niin kuin sä sanoit. No niin, no täytyyhän roskat viedä ajallaan. Hyvä, Rape. Tiedätkö sä, ajallaan on niin kuin kauhean hyvä ilmaisu, tiedätkö? Eikä sä siihen paljon aikaa käyttänytkään. Ei mennyt muuten 4 tuntiakaan. Kyllä mä toivon, että tiedätkö sulla oli hirveän hyvät 5-vuotishääjuhlat siellä kavereittes kanssa rouvissa. Älä nyt viitti, Ritu, turhia. Tiedätkö toinen oottaa ja toinen tulee kännissä kotiin. Kyllä mä oon niin loukattu nyt. No älä nyt sukkiis, Repe, Ritu. Sattuuhan sitä nyt joskus miehelle. Ja että sattuu. Ja että joskus. No tarvitsehan sitä miehen joskus vähän ottaa. Ja että miehen.
Tiedätkö hei, missä semmonen on? Näitä hei mullekin kuule. Varo vähän, Ritu, mitä suusta syljet. Ettei musta ole miestä, hä? Joo, en tiedä. Mutta tiedätkö kyllä sä viime yönä ainakin tuotit mulle karmeen pettymyksen. Piti oikein etukäteen mainostaa, kato, että on luvassa oikein jotain hurjaa, tiedätkö vanhaa malliin. Mutta kyllä jäi karvas maku. Mikä? Joo, rupee hakkaa vaan, kato, kun et mihinkään muuhun pysty, hei. Varotan sua, Ritu, viimeisen kerran. Apua! Alkakaa, rupee hakkaa, apua! Käymään kiinni, ai. Sitä paitsi, Ritu, sun puheet on vähän ristiriitaisia. Jaa, miten? No itse just sanoit, että sä kerkis melkein kattoo tallasin loppuun, ennen kuin mä tulin sitten niitä roskia viemästä ja alkoi se raju yö. Juu, kyllä meillä alkoi joo. Tiedätkö sä, kahteen kertaan mä sain vaihtaa lakanakki. Elää helkkarissa, sait vai? Joo, tiedätkö sä, ekan kerran se oli siinä kolmen maissa. Kun herralle, tiedätkö sä, sattu tulee semmoinen pieni pahoinvointikohta. Ja tiedä sitten, mistä on tullut, mutta... Ja toinen oli siinä viiden maissa, kun herran suvaitsi antaa ilmaiset uusinnat. Ja oli mahdottoman ihana häijyä kyllä mulla. Ritu. Ritu. Kukkuluhuru, Ritu. Ootko sä mulle vihani? Ei. Tarat kumminkin vähän olla. No varmaan. Mitä sä eli? Mitä sä nyt rapetas oikein aio? Varoitit sä vielä mun päätä oven karmiin? Mitä sä nyt rapetas oikein aio? Kuule, katsotaan, oliko meikäläisestä mihinkään vai olisiko epäilyt oikein? Kai mä nyt sen rape tiedän, että sä oot kaikista rajuin mies, mitä mä oon ikinä tuntenut. Mitä? Onko sulla ollut muitakin miehiä? Ja kuinka paljon? Kai mäkin nyt oon vähän seurustellut. No kyllä, kai minäkin oon seurustellut. Ei oo paljon kerinnyt joutilaana olemaan. Mä oon sitä monta kertaa vuntsannut, että minkälainen rahamäärä se olisikaan oikein, jos kaikki meikäläisten partnerit olis antanut vaikka edes marka. Voitais varmaan tänään ostaa jompi kumpi iltapäivälehti. Ja molemmat voitais ostaa. Hei perhä, pääsi veistelemään. Tää kostetaan kuule vielä. Tää kostetaan. Rape! Eikö, vedetä savut ensin. Joo, vedä sää vaan. Asiasta toiseen muuten. Mm. Niin tuntuu, että sä oot kyllä ollut ihan oikeassa siinä, että meikäläinen juo vähän liikaa, mutta... Tätä röökin polttoa mä oon vastaavasti viime aikoina paljon hillinnyt. Niin, kyllä mä oon sen rape huomannut. Ja tiedäks mikä musta on kans ihanaa? No? Se. Me voidaan, tiedäksä, nykyään. Me voidaan jutella asioista kuin asioista. Tiedäksä, ihan sillain niinku aikuiset ihmiset. Sanos muuta. Niinpä niin, rakkaat katselijat, käsi sydämelle, kuinka monessa kodissa teillä voidaan jutella asiasta kuin asiasta, niin kuin aikuiset ihmiset. Ja kuinka monessa kodissa voidaan tällain sopia kauniisti. Pohtikaapa sitä.